Vihollisten platformeja ainakin näyttäisi olevan lähettyvillä, joten sinne ainakin mennään jossain tässä vaiheessa. Ja hetkinen, se on tuo. Onks tuo nyt se, mihin me mennään? Seven Star Isles. Joo, kyllä se on tuo. Elikkä mennään käymään Otava-saarilla. Hehe, epic. Jaha, mistä vielä tulee vettäkin? Sehän on mukavaa. Mitähän me täältä löydettäis? Tästä nyt ainakin jotain. Täällä on lintuja. Sinä huomasit. Ne linnut. Toivottavasti täällä ei ole joku semmonen tehtävä, että me tarvitaan lokkia ja things like that. Wow! Ei. Minulla ei olekaan nuolia. Hyvähän niitä on silti ampua. Stop! Ei, get out, ku... Onko mä... Yrittää ehkä niputella... Älä hyökkää sieltä! Minä en halua, että sä hyökkäät mun kimppu. Kyllähän sä tajat hyökätä mun kimppu. Hitaasti kruisailla, niin saadaan ehkä väistettyä! No eihän me saatu, voi helkkari. Helkkari lintu. Ei, helkkari, miten mä teidät saan tapettua? Eihän mä saa teitä tapettua tällain. Voi jumalation! Tää ei ole yhtään hauskaa. Tulehan pois sieltä. Ei näin. Mitenhän? Kaukaa pitää. Toivottavasti. Stop. Just eikä melkein nyt. Nyt lähtee. Ylemmäs. Tulee melkoista niputtelua, mutta onneksi meillä on noita nuoliakin onneksi on. Se menee kyllä ihan päin prinkkalaa. Return. Olisiko tuolla mitään paikkaa, mihin mä pääsisin ehkä... paremmin tuota niin auttaa nää linnut helkkari hengiltä. Ihan varmasti joku semmonen on, että nää linnut pitää saada pois päiviltä. Ja sitten... lokkien avulla... jotain tehdä. Voisin vaikka väittää. Sitten alkaa laskeutua jo iltakin, no well fuck. No se ei kyllä osu. Tulehän. Että ne ilkiä lähelläkin, että I don't like the idea. Väärä nappi. Damn it. Ei ole mukava tämmönen. Mitenhän mä tajat saisin kaikkein helpoiten päiviltä? Jos mä voisin johonkin ylös mennä, mä voisin ottaa teidät sillä eri tavalla tähtäykseen. Tuleeko sää kimppu? Sinut mä ainakin saan pois, se on hyvä merkki jo. Se on yksi vähemmän. Montako teitä oli? Toivottavasti vaan nuo kaksi. Mitä kautta sä kierrät? Joo, tällä hetkellä ei hirmuisesti ihteä murehduta. What? En välitä noista golden fetereistä. Tuutko sä mihin päin? Ei! Come on! Damn it! Tää onkin vaikeampi linnunryökälle. Ei me mitään taikuutta ruveta käyttää. Mennään lähemmäs. Houkutellaan se tulemaan tänne. Ja nyt te ollaan valmiina. Wow, ei! Ei! Tule! Tulehan tänne! Ei, miksi ei? Sanoppa muuta. Tule tänne. No, eihän sekään osu. Ei käytetä niitä taikoja. Ensin returni ja sitten ruvetaan kruisaille. Koska samasta napista rupeaa kruisaille ja vaihtaa taikavoiman noihin nuoliin. Noni. Come on. Oi, vihdoinkin. Thank you at fucking last. Sitten mitä? Toivottavasti meillä nyt on niitä... Beidissä niitä onhan meillä. Hojopearlejä. Joten käytetään Hojopearl. Sieltä tulee lokki! Ai, ja sitten wow! Ja sitten wow! Sitten ruvetaan scouttaamaan areaa, että mitä meidän pitää täällä oikeasti tehdä. Olisiko tuolla kaikkein korkeimmassa alueessa ehkä jotakin? Lennäpä ylöspäin, ei!
Hitaasti nousee nää lokit. Ei se mitään. Täällä on kuitenkin turvallista lennellä. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Wow, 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 ei törmätä kuitenkaan. Eikö täällä ole mitään? Are you kidding me? Pakkohan täällä nyt jotain on olla jossakin. Really? Eikä täällä ole yhtään mitään. Missaanko mä nyt jotakin vai enks mä vaan näe tai tajua? Ei se voi olla, että täällä ei ole mitään. Ihan oikeesti. No vai nyt helkkari. Jotain pientä luolaa tai vastaavaa, mihin pitää sukeltaa lokilla. Eikö? Eikö edes sitä? Huh. No well fuck. Yökö tää linkkiä kohti? Jos ei mitään muuta tehdä. Ei, hutihan se meni uuteen hyökkäykseen. Link, I'm coming for you! Ei, no. Minä en osu edes ihteeni. Ain't that nice? Come on. Ei, mitä? Eikö sitä voi osua ihteensä? Come on. Ei. No, hyvä on sitten. Return. Ihan sama. Joo, no, olkoot. Beer. Pitkästä aikaa. Täällä ei ole yhtään mitään siis. No well fuck. Se oli turhaa. Se oli... whoops. Minulla ei ole Wind Wakeri käytössä. Se oli erittäin turha reissu. Ainakin tuli tehtyä. Whatever. Mä näkään mä tuolla platformilla seuraavana. Ja sitten... jotain. Varmaan kahvia. Missä se oli? Oliko se tuolla? Suurin piirtein tuolla päin. Mutta mennään käymään tuolla päin. Olipahan kyllä turha. Voi jeesus tässä sentä. Aivan sama. Kierretään mielellään täältä ilman, että tuo meitä nielassee. Älä tuu kohti mielellään, kiitos. Kolme platformia. No niin, tekemistä ainakin pitäisi olla. Suht hyvä määrä. Joo, siihen stoppia, Red. Stop. Älä vitsi. Sitten tänne. Come on, Link. Siinä on tikkaat, näetkö? Yritä edes osua niihin. Come on. Noi. Olipas se vaikea. Nyt te voitais kahtua samalla, että onko täällä pommeja. On kyllä niin pimiä, ettei meinaa nähdä, mutta... ei näy pommeja, siis höh, tykkejä. For fuck's sake. Anyhow, ei näy ainakaan vielä tykkejä. Wishrow? Really? No hyvä on. Nuolet. Arvo mitä? Mihin sä menit? Sinne sä menit. No se oli helppo. Nothing to it. Yksi Wishrow, kun täällä oli vartioimassa. Ainakin toistaiseksi. Kyllähän mä käyn nuo muutkin platformit tarkistaa. Sinne ilmestyi toinen. Mutta otetaan sinut ensin. Tuohon nyt ei olisi oikeastaan tarvinnut edes nuolta tuhulata, mutta whatever. Oh, lisää arkkuja. No helekkari vielä. Mikäs siinä? Meinaaks tää, että tulee vielä lisää Wishrowta ja kolmas arkku ilmestyy? No, siltä kuulostaa. Missä? Siellä. Wow. Ei kerenny väistä. No sinuun mä en kyllä tuhula nuolta, koska... wow. Haha. Guess what, motherfucker? Vielä? Oisko ne vaikka siinä? Vai tuleeko vielä tyyppejä? Herra jestas. Kolme arkkua. Avataan nyt ensin vaikka tämä ja katsotaan mitä siellä on. Siellä on... oi, 20. Wishrown. Lounasrahat vietiin siitä, että heilahti. Käytetään nyt tuota... paitsi, että haluan kyllä testata. Onko mahdollista? Ei välttämättä. Mennään tuohon reunalle ja sitten yritetään vaikka tynnyrin. Oi! Se ei mennyt niin kuin mä suunnittelin. Ei se mennyt ihan niin kuin suunnittelin. Vedin vaan tynnyriin ihteeni, en vetänyt ihteä tynnyriin. No ihan miten vaan. Vetänyt ihteä tynnyriin, tuokin on kyllä omituisen kuulonen sana. Lause, I don't know. Otapa se lehti. Jaa, kaiken varalta Wind Waker. Wind Waker, oi. Tuulee suunta. En halua feilata, koska... en halua feilata!
That's it! Noin. Ui. Mikä ihme? Ui. En tiedä. En todellakaan tiedä. Missä meillä oli lehti? Se on tuolla. Ei ku tuolla. Noni. Eihän se nyt pitkä hyppäys ollut, mutta whatever. Mitä siellä on? Golden Feather! No jaa, ihan miten vaan. Kiitos, thank you, joo. Kyllä, hei hei. Pidettävä jossain välissä kahvitauku. Yritän taas mennä sillai hoplaa-tyylillä. Hoplaa-tyylillä. Say what? Does that even mean? Pääsitkö sä tuosta? Kyllä sä pääset! No pääseehän siitä, mutta kun mennee. Missä täällä? Right, ja sieltä... Oi, tää oli vähän isompi arkku, joten täällä voi olla muutakin kuin massia tyhjää semmosia keräilykokoelmia. Siellä on! Oi, treasure chart! Yes, yksi vähemmän taas löydettävänä. Kyllähän näitä vielä paljon varmasti puuttuu, mutta... Tai itse asiassa en tiedä. Puuttuuko niitä muuten kuinka monta? Koska mun käsittääkseni niitä on niinku... Joka kartalle yksi. Ja montako meillä muuten niitä on? Käympä kahto. Tai hetkinen, pistä 39. Ja 18 avattu, niinkö? Mahdollisesti. 39 ja... Montakohan... Larry nappi. Näin. Tässä ei vaan kerrota, että montako näitä on, ja en kyllä rupea nyt laskemaankaan, mutta siis... Kyllä ne alkaa pikkuhiljaa loppujen lopuksi alkaa olla niinku kerättynä. Se on ihan jees. Voitais vaikka availla nytte. Aha, elikkä ykönen ainakin puuttuu, ja... Kolmonen puuttuu. Siinä on tuo, avataanpa ysi. Okei. Okay. Olisiko tuo nyt se... Oliko se joku Horseshoe Island? En muista. Anyways. Joo. 13. Joo. Hetkinen. 14 puuttuu. Kolme, 24 ja 25. 24 ja 25 ainakin puuttuu. 27 löytynyt, alright. 28, 29, 30. Ah, 31 puuttuu. 33 puuttuu. Hetkinen. 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41. 40. 41. Olisiko se viimeinen ehkä? Voisiko niitä olla 41? No. En tiedä. Kyllä niitä vielä muutama kuitenkin puuttuu ihan varmasti. Enempi mitä nuo, mitä äsken tuossa itse huomas, mutta yksi kerrallaan toivottavasti kaikki löydetään. Pyritään ainakin siihen, että löydetään ja sitten, joo. Sitten onkin semmonen yhden videon kollaasi, missä käydään kaikki nuo arkut läpi ja... Ei sen suuremmin derppailla, toivottavasti ainakaan. Sen näkee sitten kun se aika koittaa. Dragon Roost Island olisi seuraavana. No meikäläinen käy vielä tarkistuksen tekee Seven Star Islella ja samalla hän kahvia tuossa jossain vaiheessa pidän pienen tauon ja mikäli nyt ei mitään löydy täältä kuvattavaa, niin sitten viimeistään Dragon Roost saarella palataan asiaan. Mahdollisesti. Käy ainakin tarkastaa, jos me siellä jotakin löydettäis muutakin kuin main questia. Paitsi että tuleeko tuonne enää main questia. No anyhow, kuvaillaan sitten kun oikeasti jotakin kuvaa, kun se aihetta tapahtuu. Joten juu, eikä siinä palata, mutta kohta kahvitauko pakko pitää niinku huomaa. Palataanpa sitten takaisin asiaan, kun meillä on jotain mitä kuvata. Olin jo poistumassa alueelta, kunnes huomasin ison läjän lokkeja, ja se yleensä meinaa, kun on iso läjä lokkeja, että siellä seassa on... Big Octo! Ja me otetaan Big Octo päiviltä. Ja herra jestäs, sulla on liian monta silmää, minun makku. Osuisko tuo? No ei, en tiedä osuuko se johonkin, mutta... Tuo ainakin osu. Come on. Siitä taisi tulla osuma. Siitä ei tullu. Nyt on kyllä niin pimiäkin, ettei meinaa nähdä yhtään mitään, mitä tässä tapahtuu. Tuo onneksi osuu hyvä. Pommeja kuitenkin on, niin käytetäänkin niitä sen mukaan sitten, mitä niitä on. Oh god, tuo osuu. Hyvä, hyvä. Tää saattaa ollakin aika paha nytte.
Come on, come on! Kieli keskellä suuta. Oh god! Saatinko me tuo silmä otettua? Kyllä. Me saatetaan vielä päästä tästä hengissä tästä kierroksesta. Kunhan me ollaan erittäin tarkkana. Come on! Joo, ai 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 ai, tää on paha, tää on paha, tää on paha. Come on, tuota ei saa missata. Tuota ei missään nimessä saa missata. Ei, mä taisin missata, en oo varma, en oo varma. Nyt on paha paikka, nyt on erittäin paha paikka. Ei, me taidettiin muuten hävitä nytte. Nyt me taidettiin hävitä, kyllä. Tämä meinaa sitä, että me hävitään, ihan varmana. Ei voi enää olla mahdollista voittaa. Mä epäilen kyllä suuresti. Tokihan mä voisin tuotakin käyttää hyväksi ja toivoa, että osus... Eihän me sinne osuttu. Nyt, vielä yksi kierros. Ei tule enää yhden yhtä kierrosta, voi räkkää. Me hävittiin, sillä taisi jää yksi silmä. Oh, fuck! Jep. Kohtasimme voittajamme Big Octolta. God damn it! No arvaahan mitä, mehän ei periksi anneta, vaan haastetaan se tyyppi uudestaan samantien! Let's go! Kyllähän me jatketaan, ei se sit allekin. Se oli poika Mikke. No niin, ruma! Eli, kuvatus, näytä naamas! Mä possautan sinut tuonnen pariksi! Round 2, motherfucker! Put away! Come on, ota sitä lokonnia. Eiku ensin tämän tarvihti, niin olikin. Come on. Juu, meikäläinen on erittäin hiljaa tällä hetkellä, koska en tosiaankaan halua uudestaan hävitä tätä ja hoitaa alta pois. Mä haluan todellakin voittaa tämän kierroksen aikana. Joten hiljaa hyvä tulee. Toivottavasti. Come on! Juu, pikkuhiljaa. Yksi kerralla. Juu, kyllä se tästä. 38 pommia. We can do this! Nyt se on pakko tehdä, jos se on joskus tehtävä. Come on. Eikö? Okei, vieläkö meillä on yksi armon kierros? Kaiken järjen mukaan pitäisi olla. Come on, come on, come on, come on! Please! Yritetään! Yes! Sinne meni! Vihdoinkin! Voitto kotiin toisella kierroksella! Olihan tuo tiukka vastus! Huhhuh! Mahtavaa! Vihdoinkin se voitettiin! Payback is a bitch, motherfucker! Yes! se potti arkun. Put away! Hirmuisesti se pommeja vaati, mutta ihan sama. Käytettäväksi ne onkin. Laitetaan grappling hook ottaa ja kruisaillaan hakemaan meidän palakinto. Missä se oli? Siellä se on. Haen tuon palakinnon ja sitten pien sen kuuluisen kahvitauon. Missä kohti? Siinä kohti about. Kokeillaan, olisiko se siinä. Se meni syvälle. That's what she said. Nyt se saattaisi olla tässä tällä puolella. Yes, siinä se oli! No niin, vihdoinkin. Nyt oli paljon helpompi kuunnella, kun ei ollut tuota taustamusiikkia. Kuuli, että missä se helisee! Ja come on, Link! Mitä sieltä löytyy tuon kaiken taistelun jälkeen? Siellä on pakko olla jotain hyvää palkintoa. Come on, siellä on! Wow!
Sword! Yes! Mahtavin palkinto ikinä! Thank you very much, game! Kiitoksia erittäin paljon! Välitallennus ja pikkasen äkkiä! Pikkasen äkkiä! Yes! Yksi taas vähemmän! Mutta kyllä! Would you like to continue playing? Totta, helekkarissa! Nythän me vasta aloitetaan ja... Viimeistään nyt voisin vaikka väittää, että täällä tuskin enää mitään on. Ja jos on, niin sitten toivottavasti myöskin löydetään ja kuvaillaan. Mutta joo, meikäläinen pitää kahvitauon ja sitten jatketaan matkaa joko Dragon Roost-saarelle tai seuraaviin tapahtumiin. Mitä ikinä nyt tuleekaan tapahtumaan, juu, ei kai siinä palataan kohta takaisin asiaan. Dragon Roost Island! Pitkästä aikaa! Herran jästä siitä on... En mä edes osaa sanoa kuinka kauan, mutta siitä on pitkä aika, kun me viimeksi täällä ollaan käyty. Ja mennään tosiaan käymään katsomassa, mitä täällä poppolle kuuluu. Whoops, väärä nappi. Käymään katsomassa, mitä täällä tosiaan poppolle kuuluu ja... myöskin laitetaan päiväsaika tulemaan. Niin, ainakin päästään niinku jutteleen tyypeille. Menkää nyt helkkari siitä, sakeli linnun hupakot. Haluat teitä vastaan tapella yhtään enempää. Ihan tarpeeksi menetetty hermoja teidän kanssa tässä lähiaikoina. Kiitos kuitenkin kysymästä. No. Ei saa. Ja... Joo, vähän se mennään ruveta hiastelleen. Oh well. Me saavuttiin tänne, mistä me opittiin. Varmaankin ensimmäinen... Tai ainakin yksi niitä ensimmäisimpiä. Wind Waker... ...kappaleita, eiks olekin? Se on tämä, joo, kyllä. Tässähän me opittiin silloin se... Mikä me muuten opittiin? Nyt ei yhtäkkiä muista. No ei se on niin justiinsa. Opittiin kuitenkin, that's for sure. Se on ihan varma asia. hei! Meillä ei silloin ollut pommeja tosin. Eiku oli, mutta siis... Ei pommipussia, joten käytetäänpä yksi vaikka tässä näin. Ja katsotaan, onko siellä mitään. Se nimittäin on ihan selvästi... Se oli ihan selvästi semmonen paikka, mikä piti pommittaa. No, käydään nyt kahtoo, ei sitä haittaakaan. Juuri niin. Mitäs meitä täällä odottaa? Okei, jonkinlaista mini-dunkeonia havaittavissa, mutta mitä täällä on? Open sesame. Säikähin, että olipa pimiä huone ensinä, mutta... Tää ei kuitenkaan... No tuo näyttää aika epäilyttävältä, että siellä on yksi purnukka. Hyvä yrityspurnukka. Siellä oli massia, okei. Okay. Okei. Mutta mitä muuta? Meillä ei tänne mitään paikallista karttaa olekaan, joten joo. Tuolta me tultiin. Hirmuisesti huoneita nähtävästi, jotka pitäisi tutkia, joten joo, tutkitaan huoneita. Mennäänkään mä kahto, mitä täällä ensin on. Kyllä me niitä ritolaisiakin käydään jututtamassa ihan... Jossain vaiheessa, mutta... Niin, en tiedä vielä missä vaiheessa. Hoidetaan ehkä... Ahaa! Ei, mitä väärä nappi! Eikö, minäkö luuli? Jospa otetaan lock on niin ensi kerralla, niin osuutaankin johonkin. Niin. Jaa, te kuolittekin. Joypent... EI MINÄ OTIN SEN! No ihan se ihan sama. Otin kuitenkin. Ei mitään väliä. Rupia! Massia! Rupis! Mitä tapahtuu? Jotain tapahtuu. Tuonne sitten tuo... soihtuu. Okei, elikkä melko varmasti meidän pitää... tuonne... päin suunnata. En tiedä, yritetään ainakin. Voisin väittää, että tänne pitää mennä. Ja mitä meillä täällä on? Tää! Jälleen yksi purnukka. Jossa on rubia. Hää? Very weird. No, tutkitaan. Kyllä se tästä selviää. Kai. Voi mennä derppailuksi, mutta sitten menee. Eikä sille voi mitään. Olisiko täällä vihollisia auttamassa? Varmasti ilmestyy jossain vaiheessa. No niin!
Sinä siitä pois ja sinä siitä pois ja sinä siitä pois. Easy peasy lemon squeezy. Okei, se oli siinä. No, kyllähän meikäläinen nyt ainakin pyrkii... Jaa, ei sulku rupi, okei. Pyrkii keräämään, jos jotakin tulee. Vähän sen kuitenkin massia lisää. Ei sillä, että meillä nyt olisi välttämätön pakko niitä hankkia, mutta hankitaan nyt. Kumpi se oli? Darsh, darn it. Oliko se tämä? Varmaankin tämä. Mennään kahtaan. Kahti, oliko se tämä? Ja missä me ollaan? Hää, omituista. No mennään heti seuraava. Ei kyllä mitään hajua. Miksi me näin tehdään? Oliko täällä joku... Mikä? Eiku häh? Tää on tämä. Ei me tänne tulla. Täällä menee aika äkkiä sekaisin suunnasta, että minne pitää mennä. Eli... Tuolla ei pala mikään, joten mennään tuonne. Mitä täällä odottaa? Varmaan taistelu? Voisiko olla? No itse asiassa kyllä. Lepakoita! Hupakoita! Oi, ei oo mitään hätää! Se on vain lepakko, ei mitään hätää. Oi. Ihmeellinen mesta, ei voi muuta sanoa. Varmaankin ihan niitä alakupään jotain questejä vastaavia, mutta hoidetaan nyt, kun kertaan aloitettiin jo. Pommeja! Niitä mä voisin ottaa kyllä aina mukaan. Mikä se näistä nyt oli? Eipä kyllä ota selvää. Mennään vaikka tuonne. Joku näistä kuitenkin... syttyy noista soihduista ja se varmaan vielä takas tänne... ihan tänne alakuun, kyllä. Ja tuolla... Hetkinen nyt. Tuolla ei pala ainakaan, joten mennään käymään siellä ja... Ah, siinä on kalterit! Onko siinä kalterit? Onhan siinä. Okei. No nyt ollaan taas kartalla, että mitä tässä pitää ehkä tehdä. Kaikki nämä minihaasteet hoitaa ja sitten mennä katsomaan, mitä kalterin tuolla puolella löytyy. Ei! Jumala, Hank Brinks. Haha! Jaa, te kuolittekin jo. Okei. Öllejä vielä. Ei ollut varmaankaan epäöllejä. Jep, that's it! Noniin. Ölli, menepä hiiteen siitä. Massii! Aika huono määrä, mutta ihan sama. Otetaan nyt kuitenkin every penny counts. Mennään vaikka tuolta. En tiedä. Eiku hetkinen. Mitä kautta? Miten? Mennään täältä keskelle. Mahdollisesti keskelle takaisin. Tai... sinne, mistä aloitettiin. Eiku, wait a second. Tää on... ei. Nyt mä olen ihan sekaisin. Minne mun pitää mennä? Täällä oli ihan kaksi vaihtoehtoa kuitenkin. Onko viholliset respawnannut? Ei onneksi. Eli onko se nyt tämä, joka vie alakuun, vai onko se tämä, joka vie... sinne kaltereitten tykö? No, katsotaan. Sillähän se leviää. Jompi, kumpi se on? Kumpi se on? Well... juuri se väärän oli! Hienoo, jes! Urbadurb. Elikkä justiinsa tuonne toiselle puolelle mennä. Ja mitä meitä täällä odottaa? Ei mitään hajua. Joo. Derppaillaan nyt sitten. Ahaa, olisiko rahapalakinto? No olihan se! Rupees! Ota se! Everybody counts! No joo, ihan jees. Mikäs siinä? Ja mitäs täältä löytyy? Olisiko siellä... vielä lisää rupia? No tää oli erittäin turhauttava reissu. Whatever. Kyllä kai se oli ihan jees, että sai vähän sen rahnaa lisää taskun pohjalle, mutta joo, kahvia. Äkkiä pois täältä, let's go. Ja nyt voitais mennä vaikka laittaan se päiväsaika. Ja kevästä kahtoo, mitä kaikkia täällä on tapahtumassa täällä Rito-saarella.